hirveen hampaton läski, kun ei tykkää kalasta eikä kurasta, niin siksi täällä on nyt testissä Shushike Povl, savulohi kura. Joo, tämäkin ei kovin halpa annos ollut tätä, taisi maksaa tästä moni 7 euroa. Pahoin pelkään, että tätäkin annosta roskapussi kutsuu. No, kokeillaanpa täältä ensiksi ottaa. Täällä on ilmeisesti rehua, se on hernettä ja porkkanaa ja koska on tuo sitten munaa kaalta. Kovaa ja pahaa rehua. Hankalaa muuten syödä ikenille. Voisivat voimia, että nämä pehmittää jotenkin. Ottaa ilmeisesti kuraa. Saat vaan noin rehut syötyä. Ei me oikein palasikskaan. En mä saa nyt tehtyä mitään. Hyvin riittos annos. Mä haluan lykätä pois nämä. En mä pysty nielastamaan näitä. Noin, sitten kokeillaan sitä kuraa. Ainakin makeaa. Minä vähän väsyttää tässä. No nukkunut oikeastaan ollenkaan kello 4 aamulla. Makeaa kuraa. Ja sitten inhokkia kalaa. Eli tämä oli savulohta. Hyi saakeli. Ei vieläkään kala näytä maistuvan. Ei edes tommonen vahvasti savustettu. Hyi hemmetti. Tää koko annos, tähän on ihan 0/5. Pahaa kalaa, rehuja mitä ei pysty syödä, ovat ihan kovia. Ja kuraakin on tommoset jotenkin ihme makeita ja muuta. 0. Mutta jotta ruoka ei olisi liian hermellistä, niin saa makua pois suusta, niin otetaan vähän punaista maitoa. Oi. Tekipäs sen höpöä. Noin, sinne lentää taas yksi kala-annos roskiin. Mukavat päivät. Se on morjes.